Millainen talvikausi on ollut tähän mennessä joulun ja uuden vuoden jäljiltä? No kyllä tämä vuosi on ollut vähän sen hiljaisempi, että kyllä tämä vuoden alussa, kun tämä ruplun lasku oli heti vaikuttanut näitä turistien määrä, mutta on tullut aika paljon peruutuksiakin, että tulee sekä hotellin että mökkeihin turisteja, mutta lasku on ollut joka puolella. Millaisesta prosenttiluvusta puhutaan verrattuna aikaisempiin vuosiin? Voisin sanoa, että parikymmentä prosenttia varmasti tämä turistien määrä voisi laskea, että jotkut sanovat, että niillä on jopa 70% vähemmän. Kyllä se on vaikutunut ihan kaikki alueet, että kyllä tämä rajaseudulla on huomattavasti hiljaisempi ja kyllä meidänkin näkyy, että ei ole niin paljon turisteja ja heidän ostaksiakin näkyy, että huomattavasti pienempi. Miten aiotte vastata hiipuneeseen matkailuintoon? Voiko asialle tehdä mitään? Valitettavasti keinoja ei ole kovin paljon, että yritämme pitää hinnat tasolla, että monta kertaa tulemme vastaan turistille. Että, mutta kuitenkin tämä korotuksia, mitä valtio onkin antanut uuden vuoden lahjaksi, että öljy- ja sähköhinnat. No, mitä venäläiset turistit haluavat tehdä Jämsässä lomalla? No, kyllä tämä Himos on ykkösenä vetäjänä, mutta aktiivista lomahan ne vetävät yleensä, että jos ne tulevat viikoksi, että kyllä ne haluavat kokeilla erilaisia. No, käy sekä uimahallissa soppailemassa, että ei välttämättä on Jämsässä, että koska Jyväskylä ja Tampere on lähellä, että kyllä. Siihen astikin kerkyvät käydä. Kysytään vielä näin pitkäaikaisena matkailualan yrittäjänä Jämsässä. Niin mikä on Jämsän ehdoton vetonaula? No kyllä tämä Jämsä on, voisi sanoa, että se on keskipiste, että Himos on turistille talviaikana vetovoimainen ja sitten kesäaikana se on Jämsän alue, että meidän luonto. Hello, my name is Maria Kulishova and I'm from Moscow. I'm here with my family for New Year's holidays. We have like in Russia from the 1st till the 10th of January. What are you gonna do here in Jämsä? Well, obviously, as it's winter, we are going to spend most of our time in Himos. But I hope the weather will be better soon. We also go to the swimming pool in Jämsänkoski. What is the thing that interests you here in Jämsä? Well, we like the... In summer it's awesome for fishing. For winter it's skiing. It's close to our house. Well, quite close, 1,500 kilometers. But we come here by car, so it gives us mobility. We can drive around, we can go to Tampere, sometimes we can go to Helsinki, we can go to Lahti, my friends come from Europe, and it just gives us a huge variety of vacation, like we can do whatever we want. Yes, the location is good. The location is very good. For us it's like the best. Is there something that you wish that Jämsä had? Well, probably I'm speaking quite good English, but my parents, for example, they don't. And they quite often face with the fact that it's quite difficult for them to get support from the local shops when they want to buy something or ask for advice, for example, as there is a lack of Russian service, let's say.